Moro ja oikein paljon tervetuloa uuden ruokavideon pariin. Tässä jaksossa tehdään burritoja, vegaanisia ruokia. Multa on toivottu, että tekisin vähän enemmänkin. Nyt tehdään sitten täysin vegaanisia burritoja. Elikkä sen kummemmitta puheenaihe... sen kummemmitta puheita voitaisiin oikeastaan tsekata suoraan raaka-aineet ja käydä asiaa. Elikkä tästä löytyy meidän salsatarvikkeet, eli tehdään semmonen tosi nopea ja yksinkertainen salsakastike. Vähän muutti tomaattimurskaa, savupaprikaa, valkosipulia ja chiliä. Ja sit löytyy nää niinkun proteiinitäyte raaka-aineet, elikkä tässä mulla löytyy muun kasvijauhista. Tää on mun mielestä aika hyvä tuote, ettei tästä ennenkin burrittuja toimii. Mutta mikä tahansa muukin härkis, nyhtis, mitä näitä nyt on, niin toimii varmasti myös. Sitten on maissia, iso punasipuli ja sitten mustapapuja. Sitten mulla löytyy kanssa limeä. Vegaanista ranskankermaa, vähän jäävuorisalaattia ja sitten itse myös ne tortilla lätyt, mutta ne nyt jääköön esittelemättä. Mutta aloitetaan siitä, että voitaisiin tehdä tää salsa ensin. Aloitetaan homma sillä, että heitään 4 reilun kokoista valkosipulin kynttä tänne kutteriin. Sitten pilkotaan vähän chiliä. Sinne vaan. Loraus omenavinietikkaa, savustettua paprikajauhetta, laitan tollanen 1,5 teelusikkaa. Sitten ruokosokeria, laitan 200 kunnon teelusikallista. Tää ei oo niin makeeta kuin valkoinen vastaava sokeri, niin voi vähän rohkeammin käyttää. Ja sitten suolaa, tämmönen teelusikallinen nyt aluksi. Sitten ei muuta kuin kaikki sekaisin. Oliiviöljy unohtuu. Laitetaan ihan kunnolla. Ei rupea mittailemaan, mutta ei tästä tarvitse nyt säästellä. Noin. Vielä jatketaan vähän blendaamista. Se on siinä. Hyvä makuna. Ja kiva potku. Nyt sitten heitetään tää kattilaa. Kypsennellään semmonen vartti suurin piirtein, että kypsyy kivasti, niin nuo chilit ja valkosipulit siellä ei jää niin raaaksi tää makumaailma, niin katsotaan sit lisää. Sitten otetaan tää vegaaninen ranskankerma, tai siis kaura fresh kuulemma kuvaaja tarkensi juuri. Sitten limemehu. Tää on aika iso lime, niin voi olla, että tää puolikas riittää. Sitten mulla on rouhittu mustapippuri, tää on itse asiassa paahdettua tää pippuri, koska mä tein eilen cacio e pepe, niin sopii erinomaisesti tähän kyllä tää maku. Sekoitellaan. Siinä on hyvä dippi, vaikkapa sipseillekin, miksipä ei. Limeen mustapippuri, kaurafraise. Se on valmis, laitetaan se jääkaappiin vetäytyy ja tsekataan sitten muita hommia. Elikkä mä kiehautin tän salsan ja se on nyt tossa hiljaisella lämmöllä. Saa vähän poreilla ja keittyy kasaan ihan pikkusen. Nyt sitten tehdään se tomaattiriisi, otetaan se rapataan tähän kattila. Ja pitkäjyvästä riisiä. Siinä on aika tarkalleen 4 desiä riisiä, heitään ne sinne. Heitään sinne kaveriksi 3 desiä vettä. Vähän suolaa. Teelusikka. Toinen. 400 grammaa muttipolpaa, samaa tavaraa mitä käytiin tuohon salsaan, että aika tomaattinen ruokahan tää sinänsä on, mutta se ei oikeastaan haittaa yhtään mitään. Heitään sinne teelusikallinen kurkumaa lähinnä väriä antamaan, on se hyvä makustakin. Sitten mä laitan tän levyn kutoselle, sit kun se kiehahtaa, niin sitten mä laitan levyn pois päältä ja laitan kannen päälle ja annan tän riisin täällä hiljakseen kypsyä. Sillä välin kun toi kypsyy toi riisi tuolla, niin tehdään tää meidän proteiinin täyte tähän, niin aloitetaan tästä sipulin pilkonnasta. Vähän öljypannulle sipulit sinne. Ja sitten vähän kypsennellään näitä. Tykkään, että jää semmoinen pieni crunchi kuitenkin näihin vielä. Ja sitten katsotaan taas lisää jälleen kerran. Tää alkaa olla valmis. Mä maistan sitä, se on tosi hyvää. Laitan sinne kuitenkin vielä ripausta ruokasokeria. Laitan vielä levy keskilämmölle. Laitan sinne kuitenkin vielä desi vettä. Elikkä 4 desiä olisi voinut alun perinkin laittaa. Ja sitten jätetään se vielä sinne hautumaan, mutta muuten näyttää oikein hyvältä. Sipulit valmis. Ihan nopea väri vaan pannulla. Sitten paistetaan seuraavaksi se härkis. Ei kun kasvijauhis tässä menee ihan nämä tuotteet sekaisin. Tää on tän näköistä. Ei mielestäni maistu ihan niinku jauhelijalta, mutta eipä tällaisten lihan korviketuotteiden mun mielestä tarviikaan. Hyvä makusta.
sinne. Toisen kuin jauheliha, niin kypsäähän tää periaatteessa on tää tuote, niin ei tää tarvii ihan hirveän pitkää paistoa, että se ihan täysin kuivuu, vaan tällainen pikemminkin nopea lämmitys. Etetään sinne takaisin maissa ja etään kaikki 200 grammaa. Ja mustapavut 230 grammaa, noin. Huomatkaa, että suolaa tää ei ollenkaan tarvii, koska siinä on aika reippaasti suolaa tossa itse tuossa kasviauhiksessa. Mut voitais kuitenkin vähän maustaa sitä mustapippuria. Jauhettua korianteria laitetaan tämmönen reilu kukkurallinen teelusikka. Vähän vielä enemmän, se on hyvä. Juustokuminaa myös suurin piirtein saman verran. Ja sitten vielä lopuksi nämä punasipulit, mitkä paistettiin, niin sekoitellaan sinne. Se on siinä. Sitten ei muuta kuin aletaan kasaan noita burritteja. Kirkotaan vielä nopea vähän jäävuorisalaattia. Kannan saa helpoiten, kun lyö tohon, niin saa sen tosta ihan juuri näin irti. Tämmöstä suikaletta siitä. Noin, se riittää. Sitten nämä tortillalätyt. Mulla on tässä tällaisia Antalyan durumlättyjä. Tässä on 12 kappaletta. Todella isoja. Tosiaan tämmöiset isot lätyt on parhaimpia just tähän burriton tekemiseen, koska jos sulla on yhtään pienempi lätty, niin se on paljon vaikeampi kääriä ja pitää kasassa, niin tää on oikein hyvä. Laitetaan tätä lime-kaura-fraiseja, jossa on paljon mustapippuria, niin tänne pohjalle. Sitten riisiä isokauhallinen tänne. Tässä tosiaan niin kun tällainen key element on se, että ei laita liikaa täytteitä, koska muuten tämä ei pysy kasassa. Siihen kannattaa kiinnittää huomiota, että pysyy maltillisena, vaikka onkin tuo tortilla aika iso. Noin. Se on aika jees. Salsaa päälle. Ja ihan kunnolla salaattia siihen. Näin. Sitten kun lähdetään rullaamaan, niin taitaa ensin täältä päästä kiinni tämä. Odotan täältä kiinni. Viedään tämä tästä niin kuin näiden täytteiden yli. Painetaan se näin tiukaksi rullaksi. Sitten viedään se tänne loppuun asti. Vähän niin kuin sussia tekisi. Noin. Odotan, että on päästä kiinni. Noin. Se on siinä. Sitten viedään tämä pannulle. Paistetaan vähän kullaruskea pinta ja sitten kääritään vielä folioa. Hello nelosella vähän öljyä pannulla. Laitetaan tää sauma kohta alaspäin tähän pannulle. Paistetaan ihan hetki. Sitten käännetään. Se näyttää täydelliseltä. Ei tarvi olla yhtä ruskistunut toiselta puolelta, vähän vaan lämpöä siihen ja sitten jatketaan. Sitten asetellaan tää folioon. Kääritään tiukasti pakettiin. Ja näin, siinä meillä on burritto. Tehdään näitä muutama lisää ja sitten katsotaan, että miltä näyttää. No niin, ja siinä meillä on 5 jättimäistä burrittoa saatiin näillä raaka-aineilla aikaiseksi. Kyllä näistä 6 burrittoa olisi saanut, jos olisi pikkasen vähän laittanut täytettä, niin kuin näkyy ehkä kuvasta, niin osasta tuli aika isoja, mutta se nyt ei haittaa varsinaisesti yhtään mitään. Folioon me laittiin nää siitä syystä, että ensinnäkin nää pysyy paljon paremmin kasassa, kun näitä syö. Nää pysyy lämpiminä ja se pehmentää myös sitä tortillalättyä. Ei se tavallaan sitä makua tehosta, mutta se on kuitenkin erilainen lopputulos, kun se laittaa folioon verrattuna ilman foliota. Niin leikataan tosta vähän viistoa suunnassa halki. Se näyttää tältä. Sitten avataan tästä vähän käärettä ja tosiaan ei muuta kuin maistella. Mulla oli ihan järkyttävä nälkä, tää maistuu kyllä nyt niin hyvältä. Ekana mikä tulee mieleen, niin ihana kirpeys ja apokkuus, mikä toi lime crème fraise antaa tähän. Tuhti tomaattisuus tässä. Pieni potku sitä chiliä. Kaikki maistuu hyvältä. Pavut, maissi ja sitten toi kasvijauhis, niin toimii tässä kyllä erinomaisesti.
vaikka et olisi vegaani, en minäkään ole, niin kannattaa silti kokeilla kyllä tehdä vegaanisia ruokia enemmänkin ja erityisesti näitä vegaanisia burritoja, nimittäin nämä ei kaipaa mitään maitotuotteita, ei lihaa mun mielestä ollenkaan. Täydellinen just tällaisena. Semmoinen pieni kritiikki tästä kuitenkin täytyy sanoa, että mä oon viimeksi tehnyt vastaavanlaista basmatiriisillä, niin ehkä vaihtaisin tämän pitkäjyväisen, joka on irtonaisempi riisi, niin siihen, koska se on jotenkin enemmän semmoinen kuohkeampi ja maistuu mun mielestä paremmalta kuin tämä pitkäjyväinen riisi. Halusin nyt kokeilla tällä ja toimii tälläkin, mutta jos on vaihtoehto käyttää basmatia tai jasmiinia, niin sitten ehkä vaihtaisin sen siihen, kunhan se vaan muistaa uuhtoa tarpeeksi hyvin, että se tärkkely siirtoo sitä riisistä. Ja tietysti riisin voi korvata vaikka bulgurilla tai millä nyt ikinä keksiikään, että eihän tää tortilla missään nimessä tarvii olla riisipohjainen. Mutta enköhän mä jatka syömistä täällä. Pistäkää peukut pysty, jos tykkäsitte videoista, tilatkaa kanavaa, mikäli et ole vielä tilannut ja laita kommenttia, että mitä tykkäsit tästä videosta. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Moikka!